Moikka taas kaikille. Tänään pitkästä aikaa vedetään Geometry Dashia ja muistatte varmaan kun vedettiin Stereo Madness, Back on Track, Poltergeist, Tryout ja Tryout ei olekaan ollut videolla. Poltergeist on, mutta Tryout ei, Base After Base ei ole ollut. Eikä Let's Go. No sitä en ole vetänytkään ihan läpi vielä. Mutta tässä videossa yritetään vetää toi Let's Go läpi. Niin. Tästä on hetki aikaa kun pelasin Geometry Dashia ja Geometry Dashinkin lisäksi muita videoita tulossa. Ja muistakaa tilaa kanava ja tykätä tästä videosta. Ja nyt pitkään aikaa tullut videoita. Nyt on sitten tulossa noita videoita ihan tässä lähiaikoina. Tän lisäksi myös. Ei mä hyppäsin tossa. Niin. Nyt jos pääsis vähän pidemmälle ees. Pistäkää muuta kommentteja, mikä teidän mielestä on vaikeinta. Ja sitten ootteko te hyviä tässä pelissä, että jollekin mapit te ootte vaikka läpässä. Jumper. Myös se lentokohta, jos tiedätte tästä Jumperista. Jos olette vetänyt tätä moppia, niin tiedätte varmaan, ne jotka on vetänyt tätä moppia, niin varmaan tiedätte sen lentokohdan, joka on mun mielestä kyllä aika vaikea. Varsinkin se väärinpäin kohta, kun pitää niitä esteitä varoa. Okei, nyt ollaan taas pidemmällä puolesta. Päästiin lentokohtaan. Ei väärinpäin lentokohtaan.
Päästiin 20% tossa äsken. Mutta niin kuin varmaan jonkun, no ihan tässä lähiaikoina viimeistään viikon päästä varmaan kyllä tulee tämänkin lisäksi video, toinenkin video. Jos ei tai siis jos ensi viikolla ei tuu video, niin sit voi olla, että tulee vähän myöhemmin, mutta kyllä uskon, että tulee. Me kuoltiin tuohon. Ja kertokaa siis kommenteissa, mitä kaikkia videoita haluatte. Mä voin oikeesti tehdä niitä, paitsi ei ehkä niinku, no aika paljon noita erilaisia pelejä voin. Tai on paha kohta. Itse asiassa voitais vähän vetää dryauttia tai ainakin base after basea. Voitte on nähnyt siitä ollenkaan mitään, mikä dryautistakaan. Vetää vähän tätä base after basea. Joo, ykkösellä oli. Sitten voitaisiin vähän tätä dryauttia ja sitten varmaan tää video voisi. Sitten varmaan video loppuu. Tää video oli tässä ja se on moi moi!